Tervetuloa Envitec Police-kanavalle. Olemme nyt siirtyneet maatilaympäristöstä tänne Espooseen. Ja minulla on haastattelussa täällä Sampsa Varonen, Transboxin toimitusjohtaja. Tervetuloa Sampsa. No, kiitokset. Kerrotko ihan aluksi lyhyesti, että mitä Transbox oikein tekee? Transbox pyörittää kierrätettävien muovilaatikoiden poolia. Ja näissä laatikoissa jääkaappilämpötilassa Suomessa jaettavat elintarvikkeet lähes kaikki jaetaan, maitotuotteita lukuun ottamatta. Siinä ihan niin kuin tiivistään se, mitä tehdään. Ja teillä on laaja asiakaskunta ilmeisesti? No, meillä on suhteellisen laaja asiakaskunta, että meillä käytännössä lähes kaikki jääkaappilämpötilassa kauppaan lähettävät toimittajat käyttää meidän laatikoita. Ja sitten se, että mikä on se teidän rooli tässä ketjussa? Me pyöritetään tätä laatikkopoolia. Me vastataan siitä, että käyttäjillä on riittävä määrä laatikoita käytössä ja me vastataan siitä, että ne laatikot kiertää, ne palaa sieltä kaupoista takaisin pesuloihin pesuun ja jälleen käyttäjille. Me vastataan siitä, että uusia laatikoita valmistetaan tarpeen mukaan ja vanhat käyttökelvottomat kerätään pois kierrosta ja murskataan uudeksi raaka-aineeksi. Eli yritykset voi vuokrata teiltä näitä laatikoita käyttöönsä? Kyllä. Joo. Se on se toimintamalli. No, miten pitkään sinä olet toiminut tässä yrityksessä? Mulla on semmoinen historia, että mä oon ollut tässä vuodesta 2004, 20 vuotta tuli täyteen. No, onnittelut siitä. Kiitokset. Ja sitten siirrytäänkin Envitec Policeen, niin milloin ja miten tutustuit Envitec Policeen? No, mä tutustuin sillä tavalla, että tuossa parisen vuotta sitten niin meille tuli ajankohtaiseksi teettää selvitys meidän toiminnan vastuullisuudesta ja siellä niin kuin, kilpailutettiin tuota palvelua ja yhtenä kandidaattina sitten löytyi Envitec Police ja tuli valituksi tähän tehtävään. No, millaisia kokemuksia sinulla on työskentelystä Envitec Policen kanssa? No, kokemukset on hyvin positiivisia, ja kai niitä positiivisia pitää olla, kun tämän ensimmäisen työn, tämän selvityksen lisäksi me on teetetty Envitec Policella myös vastuullisuus roadmap tässä viime vuoden aikana tuon ensimmäisen työn jatkoksi. Tuosta yhteistyöstä voi niin kuin todeta, että tämä osaaminen osuu aika hyvin niihin tarpeisiin, mitä meillä on, ja sitten tuo työskentelytapa on ollut semmoinen, että sopii meille. Ja se alkuperäinen valinta, miksi Envitec Police valittiin, niin silloin vaakakupissa painoi aika paljon Envitec Policen kokemus tästä ruokaketjusta, mitä siellä tapahtuu. Eli tosissaan tehtiin tämä ympäristövaikutusten tiekartta ja sitten on vastuullisuusraportointia ja oliko näin, että oli hiilijalanjälki ja vesijalanjälkilaskentaa sitten? Joo, ne sisältyi siihen ensimmäiseen osioon, joo, kyllä. Niistä meillä on niinku historia sillä tavalla, että ensimmäiset laskennat on teetetty jo reippaasti yli 10 vuotta sitten. No, mikä on ollut mieleenpainuvinta tässä yhteistyössä? Onko jotain tällaista hetkiä, joka on jäänyt mieleen? No ehkä tuosta voi todeta toisinpäin, että kun hommat menee sillä tavalla sujuvasti, niin siitä matkan varrelta ei niinku erityisesti jää mitään niinku suuresti mieleen, että asiat on toimineet aika lailla sujuvasti ja mutkattomasti. No, mitä hyötyjä näet asiantuntijapalveluiden käyttämisessä? No, meillä on 2 hengen organisaatio ja se ei niinku tässä toiminnassa ei ole mitenkään mahdollista, että meiltä löytyisi asiantuntemus esimerkiksi tämän tyyppiseen erityistehtävään. Envitec Policelta se nyt sitten löytyi tähän tarpeeseen. Kuvailisitko 3 sanalla Envitec Policea? Ammattitaitoista toimintaa ainakin tuohon tarpeeseen, mitä vastuullisuusasioissa tässä ruokaketjussa tarvitaan. Että siinä tiivistää. Ja sitten vähän tähän ulkoiseen toimintaympäristöön, niin kertoisitko lyhyesti, että millaisessa toimintaympäristössä nyt
Transbox toimii ja minkälaisia vaatimuksia sieltä on tullut? No meillä tämän yrityksen omistajiahan on kaupan logistiikkayhtiöt Kesko ja Inex Partners ja sitten nämä suurimmat lihatalot. Ja kyllä ne niinku keskeisimmät vaatimukset meille oikeastaan sieltä sitten tulee. Ja kyllähän niinku nämä erilaiset vastuullisuuteen liittyvät asiat, niin sieltä on esille nostettu. Eli tavallaan sieltä löytyy sitten myös se peruste sille, että päätitte niin toteuttaa näitä vastuullisuustekoja ja lähteä niistä sitten raportoimaan. Joo, kyllä. Mutta toki tuossa kun perehdyin yhtiöön, niin huomasin, että itse asiassa teillä on ollut tämä vastuullisuusajatus jo ihan sieltä yrityksen niin kuin alkuajoilta, että kun kerran on tämä ikään kuin kierrätysasia ja se, että vähennetään niitä kertakäyttöisiä pakkauksia, niin sinällähän te olette ollut ihan edelläkävijä tässä. Kyllä, me on oltu tässä edelläkävijöitä. Pahvilaatikoita on niiden käyttöä säästetty jo se 30 vuotta, että näin on toimittu. Ja sitten jos nyt miettii, että mitä on ne konkreettiset hyödyt, joita te yrityksenä saitte tästä, kun lähditte selvittämään nämä ympäristövaikutukset Envitec Polisin kanssa? Hiilijalanjälki esimerkiksi ei ole arvailujen varassa, että mitä se meidän toiminnassa on. On saatu selville se, että mistä löytyy niitä keinoja, millä sitä yhä edelleenkin pienentää. Ehkä siinä ne suurimmat. Yrityksellä on tämä ja myös niin taloudellisia hyötyjä varmaan tullut. Ja sitten voisitko vielä kertoa lyhyesti niistä ympäristöhyödyistä? No joo, kun tuo talouden otit esille, niin en mä malta siitä olla jatkamatta, että meillä niin kuin laskennassa esille noussut asia, se, että meidän pitää pystyä pitämään ne laatikot kierrossa ja hävikki alhaisena, se on vastuullisuuden kannalta hyvä asia, mutta siitä tulee sitten myös taloudellista hyötyä meille ja tämän meidän järjestelmän käyttäjille. Voitko sitä avata, että mitkä on teidän keinot tämän laatikkohävikin pienentämiseen? No kun me vuokrataan näitä laatikoita, meillä on siellä muitakin velotuksia kuin tämä laatikkovuokra. Ja me valvotaan laatikoiden kiertoa. Laatikoissa on uniikki tunniste, ja jos se laatikko sattuu jäämään liian pitkäksi aikaa kierrokselle, niin se kuka on tästä liian pitkästä kierroksesta tai laatikon katoamista vastuussa, niin sille tulee siitä sitten lasku. Eli meillä on siellä velotukset olemassa semmoiselle toiminnalle, minkä seurauksena meillä laatikot katoaa kierrosta. Sitten vastuullisuusraportissa tuotiin myös esiin se, että selvitätte, niin kun teillä on nyt muoviset laatikot, niin siinä sitä kierrätysmateriaalin käyttöä sen muovilaatikon valmistuksessa, niin onko siitä selvityksestä vielä mitään uutta kerrottavaa? No sen verran uutta kerrottavaa, että se on johtanut sekin jatkotoimiin. Me selvitetään keinoja, millä päästä siihen kierrätysraaka-aineen käyttöön. Ja tuosta täytyy todeta, että jo tällä hetkellä, vaikka niitä nyt ei noissa meidän omissa laatikoissa sitä kierrätysraaka-ainetta käytettäisikään, niin me tuotetaan kierrätysraaka-ainetta, erittäin hyvälaatuista kierrätysraaka-ainetta muiden käyttöön. No onko sinulla tietoa, että mihin nämä teidän käyttämät laatikot sitten voivat päätyä? Minkälaiseen uusiokäyttöön? No niistä voidaan tehdä uusia laatikoita, lavoja esimerkkinä. Ja se tosiaan se selvitettävä asia on, että päästäisikö siihen, että voitaisiin tehdä myös näitä meidän omia laatikoita. Ja sitten siellä raportissa mainittiin myös tämä, että siirtyminen niin kuin uusiutuviin polttoaineisiin tämän logistiikan osalta ja oli myös niin kuin biokaasu mainittuna, niin onko nyt tullut uusia biokaasuautoja sitten tuonne jakeluyhtiöille, logistiikkayhtiöille? No tästä meillä ei tällä hetkellä ole tietoa, mutta ollaan aktiivisesti näissä keskusteluissa mukana kyllä. Hei! Teillä on yrityksessä 30 vuotta mittarissa, niin onneksi olkoon ja siitä hyvästä niin annan
Sampsalle tämän lippiksen. Ole hyvä ja kiitos todella paljon haastattelusta. No niin, ei muuta kuin lippis päähän.